Tällä videolla näytetään, miten koulusihteeri päivittää koulunsa tiedot ja opettajalistan. Aluksi kirjaudutaan sisään OPE-palveluun. Siirry yläpalkissa koulusihteerin näkymään. Mikäli painiketta ei näy, otathan yhteyttä Otavan asiakaspalveluun. Koulusihteerin näkymässä voit täydentää ja korjata koulusi tiedot. Muista painaa Päivitä muutokset -painiketta. Tarkista, että koulun opettajalista on ajan tasalla. Opettajat, jotka eivät näy koulun listalla, eivät saa käyttöönsä koulun sähköisiä materiaaleja. Lisää puuttuvia opettajia lisää opettaja-painikkeesta. Lisättyjä opettajia voi kehottaa rekisteröitymään OPE-palveluun, jotta he saavat kaikki koulun sähköiset materiaalit käyttöönsä. Palaa koulusihteerin näkymään. Voit tehdä muutoksia opettajan tietoihin painamalla opettajan nimeä. Voit muuttaa opettajan roolia ja nimitietoja. Sähköpostiosoitetta et voi muuttaa, jos opettaja on jo rekisteröitynyt OPE-palveluun. Muista lopuksi painaa Päivitä muutokset -painiketta. Tämän jälkeen palaa koulusihteerin näkymään. Jos listalla on koulun entisiä opettajia tai muita koulun opettajalistalle kuulumattomia henkilöitä, heidät voi poistaa nimen vieressä olevasta ruksista. Jotta tarkistamasi tiedot siirtyvät OPE-palveluun, hyväksy lista painamalla Koulun opettajatiedot ovat ajan tasalla -painiketta. Tämän jälkeen hyväksymillesi opettajille tulee näkyviin yläpalkin oppilaslisenssit-osio, jossa oppilaan digitehtävät voi ottaa käyttöön. Sivun alalaidassa näkyvät kaikki ne sähköiset aineistot, johon koulullasi on käyttöoikeus. Jos havaitset listassa puutteita, ota yhteys Otavan asiakaspalveluun.